Mä oon Laura. Ja mä oon Päivi. Tässä podcastissa me puhutaan puuta heinää vaihtuvien vieraiden kanssa. Jos sua kiinnostaa, mistä ruoka tulee, millainen on nykyaikainen maatila ja millaisia ovat nykyajan maatalousyrittäjät, tää podcast on just sua varten. Tämä podcast on tehty rakkaudesta suomalaiseen ruoantuotantoon. Tervetuloa mukaan matkalle suomalaisille maatiloille. Tänään puhutaan puuta heinää Toijan Antin kanssa Kauhajoella. Toijan luomutilalla on emolehmiä ja viljanviljelyä. Kerrotko Antti vähän itsestäsi, kuka sä oot ja miten susta tuli maatalousyrittäjä? No joo, mä oon Toijan Antti ja syntyperäinen kauhajokinen ja koko elämäni on täällä elämästäni armeija-aikaa ja lyhyttä opiskeluvisiittiä lukuun ottamatta, niin osoite on ollut tässä missä nytkin ollaan. Ja, niin. Miten musta tuli maanviljelijä? No se on ollut itsestään selvä asia jo pienestä pitäen, jotta niin. Mä oon aina sanonut, että musta tulee maanviljelijä. Mä oon meidän perheen 3 pojasta nuorimman asiin ja niin veljet oli enemmän ehkä sitten lukuhommat hoiti ehkä sitten niinku niitä totisemmin, että mulla oli aina selkeää, että mä lähden isän kanssa sitten töihin. Jotta se on ollut niinku lapsuudesta siis selvää, että muistan jotakin, nauretin porukkaa johonkin, oltiin yläasteella joku tukioppilas ja näin, niin sitten oli niinku, ei se nyt välttämättä ehkä ollut niin juttu silloin, mutta mä oon ollut aina kauhean ylpeä siitä kuitenkin ja mä oon sen sanonut, että mä oon peitellyt sitä maalaasuutta. Maalauspitäjä Kauhajoki nyt on, mutta onhan tuo keskustassa nyt välttämättä ei ole sitä maatalouskytköstä, niin se oli aina jotenkin, mä muistan kun oli, että no Antti, mitä sä rupeat tekemään? Mä viljelen maata ja sitten jotakin muuta, niin siitä tuli sitten kauhean hauska juttu, että niin, viljelet maata ja muuta, mutta niin, se on ollut niinku selkeä, se on ollut aina varmaa, että musta tuo maanviljelijä ja sitä kohti mä oon niinku elänyt aina. Maata ja muuta, että muu on tuolla navetassa. No se oli joo, että ne tuli niistä voidaan sitten tietysti, mutta se ei ollut. Meillä on ollut lapsuudessa, kun mä oon ollut lapsi, niin tässä on ollut niin kuin sillä lailla, että isä on niin kuin ottanut leipää tästä maatilasta. Että niin meillä oli monien vaiheiden jälkeen, kun mä oon ollut lapsi, niin meillä oli emakkosikala, 20 emakkoa ja 25 hehtaaria viljatilaa ja hyvin hoidetut mettät, niin se oli niinku se kivijalka ja tosi sellainen, niinku, nämä on ollut tosi hyviä peltoja tässä meidän niinku maatilan ympärillä, että isä on ollut tosi hyvä ja ottanut niinku tosi kovia satoja ja näin, että se oli niinku, sellaiseen on niinku tavallaan kasvanut sitten ja äiti on ollut sitten ulkopuolella töissä, että on se sosiaalityöntekijänä ollut, niin sellainen on ollut lapsuudessa meininki täällä. Joo, meinasinkin kysyä, että minkälainen se tilan historia on, mutta siinä jo tulikin hyvin. Koska sä oot ottanut tilan hallintaa ja minkä ikäinen sä oot silloin ollut? No joo, se tilan historiassa sen verran on aina, että tuossa naapurissa oli äitin isoisällä, joka on ollut tosi merkittävä henkilö, niin kuin näillä seudulla on sanottu, että oli pitäjän eniten ajettu kokoushevonen ja hän oli kansanedustajana ja MTK Etelä-Pohjanmaan edeltäjän puheenjohtajana sen perustamisesta, oliko 24 vuotta, että niin on ollut hyvin merkittävä henkilö silloin ja sitten hän on jakanut niin 3 lapselleensa tästä sitten niin kuin tilat, että paappa ja mummu on sitten ruvennut, mummu on tullut Kurikasta on sieltä ihan Kurikan kantotilan tyttäriä ja ne on tullut tähän sitten paapan kanssa ja rakentanut tämän 50-luvun alussa sitten. Ja tosiaan sitä äiti ja isä on sitten, ne on tehnyt SPV:n, onko 81 ja meillä on sitten 2007. Mä oon 85 syntynyt, niin 2007, että se, ei se nyt on niin paljon aikaa, että ei mun ehkä silloin vielä pitänyt ruveta, että se tuli ehkä vähän nopeampaa, että meillä tuli avioero vanhemmille. Niin sitten se tavallaan se oli, että no se oli sitten niin kuin hyvä hetki, helppo tehdä ja
mä olin niin varma, että nyt on se ja jälkeenpäin 21-vuotias silloin, niin arvostan kyllä sitä ennakkoluulotonta ja rohkeaa 21-vuotiaasta Anttia, että jos nyt ajatellaan, että se mitenkä on tullut ehkä, en mä nyt tiedä onko se, mä nyt lähden, että onko nyt sitä järkiä tullut, varovaisuutta, mitä on tullut kokemuksen myötä, mutta että kyllä aika ennakkoluulottomasti niin kuin sanoin, niin lähti silloin hommaa tekemään, että niin. Mä olin silloin Ilmajoella agrologikoulussa, mistä mä siirryin nuorisopuolelta aikuispuolelle, mutta ei mulla oli niin kova sitten kehittämisinto tähän maatalouteen ja kaikenlaista liitännäishommaa, urakointia ja kaikkea tuli tehtyä, että ei se opiskelu eikä opiskelijaelämä sitten ainakaan enää sovinut niin siihen kuvioon, jotta se oli niinku sellainen, että se armeijas, mulla on vielä se, että niinku koulutustausta, että vaikka mulla on se, että musta tulee maanviljelijä, niin mä oon kuitenkin mennyt lukiohon ja sitten mulla oli niin kuin se, että joko käyn sitten halusin sen katsoa sen lukiokortin kumminkin, kun sanotaan näin, että koulussa on menestynyt, että on ollut vähän sellainen asenne oppilas aina ja kovaan kiinnostanut ne työnteko täällä, mutta että sitten sitä aina kumminkin skarppasi ja ne numerot oli sellaisia, että se lukio oli aivan varteenottava vaihtoehto, että vähän yliajalla tuli siellä lukiossa, mä viihdyin siellä niin hyvin, niin oltua sitten ja sitten armeija meni mukavasti ja vielä sitten oli niin kuin 2005 vuonna olin armeijas, niin voisiko jopa sanoa, että kyllä mä silloin mulla oli mä rupesin jopa miettimään, että mä olisin niin kuin viikkihinkin, että mulla oli niitä hakukirjoja oli mitä nyt onkaan niin jopa sitä mietin, mutta sitten se oli se agrologikoulu ja sen mä sitten niin kuin jätin sitten kesken, että pidin tietysti huoli, että tähän se ammattitaitovaatimus täyttyy maatalouteen. Asia, mitä opiskelujen lopettaminen on jälkeenpäin, että siitä olisi varmaan ollut paljon hyötyä, mutta että niin, asiat on kuitenkin mennyt näin ja paljon on niin kuin kantapään kautta tullut opittua asioita. Mä voin kertoa hyviä uutisia, että jos päätät vielä joku päivä tehdä agrologiopinnot loppuun, niin sittenhän voit hakea Viikkiin suoraan maisteriohjelmaan opiskelemaan. Joo, kyllä mä tuossa tuumasin yksi päivä, että kun omat vanhemmat oli tässä niin kuin, että isä oli päätoimisena maanviljelijänä sitten 26 vuotta. Ja nyt mä tuossa laskin, että nyt on 2023 ja jos on 2007, niin onko se nyt niin kuin ei osaa enää laskiakaan, mutta 16 vuotta on jo niin takana, että on 17 vuosi, että ei ikänä pidä mitään vaihtoehtoa pitää mahdottomana, mutta ehkä mä en tällä hetkellä ei siltä tunnu, että tässä nyt välttämättä oikein kiintiästi koulun penkille istuttaisi, mutta pitää avoimesti suhtautua kaikkeen. Onneksi on kaikkia hyviä pienryhmiä. Niin on, joo, kyllä ne on sitten oma lukunsa, että niistä on kyllä paljon saanut. Niin kuin, että totta kai eihän niinku, siis tämä on niin vaativaa hommaa, että tämähän on niinku jatkuvaa oppimista ja pitää niinku sillä lailla, että jos mä sanon, että on ollut ennakkoluuloton silloin 21-vuotiaana, kun on ruvennut, että mä oon niinku kaikkeen niinku ollut sillä lailla valmis ja avoimin mielin tarttunut, mutta että kyllähän tässä niinku on pitänyt niinku sitä omaa ammattitaitoansa koko ajan kehittää eri lailla ja omaa ittiänsä, että kyllähän ehkä se on nyt tullut niinku viime vuosina se nimenomaan se oman itsensä kehittäminen, että tätä oikeasti pystyy vielä tekemään tätä hommaa, koska eihän tätä samalla lailla farttilla niin sanotusti voi vetää tätä hommaa, kun silloin niin kuin vähän yli parikymppisenä. Että tässä on vähän tullut ehkä muitakin elämänarvoja. Kertokaa nyt kaikille, että mitä on pienryhmät. Eli ne voi olla monenlaisia, mutta mitä tässä yhteydessä tarkoitatte pienryhmällä? No, mä oon ollut Antin kanssa aika monessa Atrian pienryhmässä, mihin on ollut, esimerkiksi viimeksi oli niinku laidun ja säilörehuasioita, että siellä kokoonnuttiin aina muutaman kerran talvessa ja oli jotakin teoriaa vähän kuinka pitäisi tehdä ja sitten käytiin vähän tutustumassa ihmisten laitumiin ja tuli paljon sieltä asiantuntijoilta, mutta tosi paljon mä ainakin itse olen tykännyt siitä tuottajien välisestä keskustelusta, että siitä on aina oppinut tosi paljon. Kyllähän se on totuus, mikä on niinku, tavallaan se, mäkin itse sitä aina sitten niinku havahtuu, että kyllä niinku omaa hyvät verkostot ja nimenomaan ne viljelijäverkostot, että ne on äärimmäisen arvokkaita, että kun on toisia viljelijöitä, joiden kanssa sitten niinku
jaetaan sitten, kun tulee se luottamus, on tietynlainen porukka ja sieltä voi tulla jotakin yksittäisiä, että sitten kun on että jaetaan sitä tietoa ja ajatuksia niistä tuotannosta ja mietitään vähän niin kuin yhdessä, kuinka sitä viedään sitä hommaa. Ja nykyään tietysti digiloikka on mahdollistanut, että se on nyt helppo tuossa, kun teet jotakin rutiininomaista hommaa, niin on Bluetooth-kuulosuojaimet pääs helppo sitten puhua asiaa ja asian vierestä, että niin. Se on nyt tavallaan tämä maaseudulla. Kaikki tällainen on niin kuin paljon helpompaa, mitä silloin ennemmin, että ei tarvitse lähteä. No joskus vähän, mä oon sanonut, että vähän useammin pitäisi kyllä kirkolla käydä, jotta rupeaa taas vähän tuntumaan siltä, että niin tuolla liian harvoin käytyä, mutta että se että tuossa pystyy niin oman työn ohessa kyllä niin kuin kaikenlaista niin tuolla höpöteltyä ja myös sitten opiskeltua, että kuunneltua jotakin järkevää. Ja täytyy sanoa, että on tässä niistä pienryhmistä ollut sekin ilo, se on kaikille ilo, että mä oon itse saanut ajatuksen tästä podcastista, kun olen ajellut yhdestä pienryhmästä kotiin, että tuli siinä mieleen, että kukaan ei tee sellaista podcastia. Niin kuin tosi vähän on maatalousaiheisia, eikä kukaan tee sellaista, mihin niin kuin haastateltaisiin tai keskusteltaisiin viljelijöiden kanssa. Että. Aivan hyvä idea. Mehän ei vielä tiedetä. Mutta tuleeko tässä sitten ohi, meneekö Miinahan tämä homma nyt sitten tässä haastattelussa? Mehän ei vielä yleisesti tiedetä, että onko tämä niinku hyvä vai huono idea, niin aivan. mutta idea. Idea on, joo. Hyvä. Ja on saatu muutamia henkilöitä tähän huijattua mukahankin, niin kuin Antti esimerkiksi. Joo, no sulla on niitä emolehmiä. Kerro vähän, mikä on emolehmä. Se voi olla vähän harvinaisempi tuttavuus kuin lypsylehmä. Se on kaikille selvää, että se lypsetään ja myydään maitoa, mutta mitä tekee emolehmä? Emolehmän tarkoitus on olla emona vasikalle, että eli emolehmä on nauta, niin kuin on lypsylehmäkin, mutta emolehmiä ei ne tuottaa maitoa, mutta ne tuottaa sen vasikan tarpeeseen, jota ne nyt sitten keskimäärin tekee sen 1 vasikan vuodessa. Eli nautahan on, että se kantaa niin kuin ihminenkin 9 kuukautta ja sitten poikii sen vasikan ja tuottaa maitoa vasikan tarpeisiin ja se on kiteytetysti. Emolehmän tehtävä on poikia se vasikka, hoitaa se vasikka ja antaa sille maitoa tietysti mahdollisimman paljon, kun se antaa maitoa, niin sitten se vasikkakin kasvaa ja ne vasikat on sitten, että niistä vasikoista tulee joko uusia emolehmiä tai sitten ne on niin kuin naudanlihaa lihantuotannon tarpeisiin, että ja emolehmää, jos ajatellaan, siitäkin aina tietysti keskustellaan, että no minkä takia meillä on emolehmiä, kun lypsylehmä, että se tuottaa maitoa ihmisille ja sitten se tuottaa sen vasikan. Ja, niin. Emolehmä on tietysti se on liharotu, se on paljon lihakkaampia on sitten ne vasikat ja sitten se mikä on itsellä on ainakin, kun näitä emolehmiä tietysti on montaa erilaisia rotuja, meillä on pääasiassa Briteistä joskus, mä en muista tarkkaa vuosilukua, mutta vuosikymmeniä sitten Suomeen tuotu rotu Herefordi, joka on hyvä karkearehun, eli karkearehu on sitten ihmiselle sopimatonta ravintoa, mitä ei ihmisen ruoansulatus pysty käsittelemään, eli sitten heinää ja nurmea ja sitä nurmisäilörehua, niin Hereford on hyvä sitä hyödyntämään ja pystyy sillä tavallaansa tuottamaan sitä maitoa sen vasikan tarpeisiin. Että se ei tavallaan se kilpaile se emolehmä, niin se ei kilpaile tuossa ihmisravinnon tuottamisessa sitten, koska me tarvitaan pellolle sitä nurmia, niin se on tehokas siinä. No nyt eletään maaliskuuta ja poikimakausi on käynnistynyt, eli emolehmäthän pääasiassa pyritään saamaan poikimahan aika lailla tiiviissä aikataulussa. Ne poikii nyt, niin mitenkäs loppuvuosi sitten kuluu? No joo, meillä on sillä lailla, että meillä on se vielä, että meillä jo poikii niin kuin noin puolet niistä emolehmistä, mitä meillä on, niin nyt tässä keväällä, eli maalis-huhtikuussa. Siinä on se on tosi hyvä, koska ne poikii nyt ja sitten toukokuun lopulla ne saa laittaa laitumelle yhdessä emon ja vasikan, niin
se kumminkin se laidun rehu kasvaa tosi hyvin, niin se tuottaa maitoa hyvin sitten se emo sen laidun rehun ansiosta. Ja vasikkakin oppii syömään sitä laidunta sitten aikaisessa vaiheessa ja se on niinku mukavaa aikaa muutenkin laiduntamista voidaan puhua sitten lisää, mutta että emo ja vasikka on siellä laitumella sitten sinne syksyyn niin kauan kuin kasvukausi mahdollistaa. Meillä on myös sitten niitä syyspoikivia emolehmiä, jotka osa poikii sitten sen laidunkauden jälkeen. Että niille pystytään niille syyspoikiville emoille sitten ehkä vähän, niillä on vähän niitä heikkotuottoisempia laitumia, että ne ei tavallaan sen niin kuin lihoosi sitten liikaa sillä niiden umpikaudella, että niille pyritään ohjaamaan niitä ja sitten myös tavallaan se, että voi olla joskus, että ne käy sitten putsaamassa jonkun laitumen vielä, mikä tavallaan se, että ne käy ne kevät poikivat emot niin nappaamassa ne parhaat palat sieltä ja sitten ne syysemot käy sitten sen jälkeen vielä syömässä sieltä. Ja ne syysemot, ne poikii sitten tosiaan syksyllä ja on talven sitten sen vasikan kanssa ja sitten ne vasikat vierotetaan emoostansa näin syksyllä syntyneet näin keväällä. Siinä on monia etuja. Se antaa tietysti ymmärretään, että jos meillä ihan jokainen vasikka poikii maalis-huhtikuussa, niin sittenhän ne on niinku tavallaan joskus teuraskypsiäkin aika lailla yhtä aikaa. Et sillä kun meillä on eri aikaan poikivia lehmiä, niin saadaan niinku tarjottua sitä lihaa markkinoille tasaisemmin. Ja se vierootus on sitten, se tapahtuu, nehän alkaa jo itse osa se maidon tuotanto rupeaa ehtymään, niin ne vasikat voi olla, että joku jopa jo vähän niin kuin voi jopa itse vieroottaa ittiänsä jo vähän, mutta että ne sitten jonakin päivänä eri vaiheiden jälkeen sitten päätetään, että nyt se maitopaari on niin sanotusti kiinni ja ihan samalla lailla kuin meitä ihmisiäkin on aina vierootettu sitten, kun me pystytään tarpeeksi syömään sitä kiinteää ruokaa, niin me ollaan sitten äitiemme rintamaidosta erotettu. Että samalla lailla toimitaan niin kuin, että se on vain meillä sitten karjan kasvattajilla tietysti me katsotaan se ajankohta, koska se vieroottaminen tapahtuu. Että. Ja sehän on suurin piirtein se vasikka on silloin puolen vuoden ikäinen. Se on noin puolivuotias, kyllä. Joo. No. Sellainen juttu, tästä tuli termi umpikausi, niin meillä voi olla kuulijoita, jotka ei tiedä mikä on umpikausi, niin mikä se oikein on? Umpikausi on se, että se on siis se emolehmä on niinku maidon tuotanto on niinku, että se ei ole maitoa tuottava sillä hetkellä, eli se on niinku ummes se maidon tuotanto, niin sillä tarkoitetaan sitä. Ja silloin pitää tietysti, että sillä jo energiatarpeet on hyvin paljon pienemmät kuin silloin, kun se tuottaa maitoa sille vasikalle. Niin. Tällainen hyvä tarkentava kysymys. Emolehmätiloillahan on usein astutussonni käytös. Onko sulla vai käytätkö siemennystä? Kyllä meillä on sillä, että perustuu tämä homma, että ollaan tosiaan luomutila, puhutaan siitäkin sitten lisää, että sehän ei estä, että luomutilalla voi myös niin sitä keinosiementämistä käyttää, mutta että kyllä meillä on käytetään katsottu, että meidän resurssi on se, resurssit käytetään siihen, että pyritään hommaamaan hyvät ne astujasonnit ja pyritään valvomaan, että ne hoitaa hommansa ja ei ole sitten lähdetty siihen siemennyshommaan. Se vaatisi tavallaan tähän tilan johtamiseen ja resurssointia sitten eri lailla justiin alkukesähän ja mä en ole uskaltanut ottaa sitä riskiä, että se tavallaan kumminkin on kustannus on ne siementämiset ja se pitää sitä ottaa tosissaan, että kun meillä on sitä, niin kuin aluksi oli on viljanviljelyä ja laidunkausi siinä starttaa, että pitää oikeasti niiden kanssa olla, se laiduntaminen on niin herkkää hommaa, kun se kasvaa niin mahdottoman nopeaa, niin siinä pitää olla niin hyvin asialla, että saa sen tavallaan se hyödynnettyä, sen laituminen ja sen kasvupotentiaalin, niin mä en ole sitten siihen kattonut, että me ei saada lisäarvoa sillä, vaikka me jotenkin vähän jalostuksellisesti monenlaisia ja ehkä erikoisempia siemeniä voitaisiin käyttää sitten noihin meidän emolehmien astuttamiseen, että me luotetaan ihan tällaiseen
luomuna mennään, eli sonneilla. Toijan tilalla on luomua alusta loppuun. Joo, kyllä se on koko ketju. Kyllä. Paljonko sulla on emoja ja montako sonnia sulla sitten on? No meillä on nyt tällä hetkellä, nyt on vähän kasvaa määrä, kun me tehtiin investointi tuossa viime vuonna. Mutta nyt on vähän ollut sitten, että kun meillä on näitä muutoksia, on tässä meidän tuotantoerossa. Niin ollut vähän noiden neliöjen kanssa oli vielä alkuvuoteen, että paljonko nyt mitäkin niin kuin niitä eläimiä sitten lopuksi voi pitää ja mitä eläinlajia. Että se on nyt kasvustuu eläinmäärä. Meillä on nyt noin 100 emoa ja sinne 120 se on nyt tarkoitus nostaa tässä tämän vuoden aikana. Että meillä on tällä hetkellä 3 siitossonnia. Että kun se yksi siitossonni pystyy hoitelemaan aikuisiellä sen ehkä maksimista 35 emoa, niin periaatteessa jos ajatellaan, tuosta lasketahan, niin meillähän on aivan liian vähän sonneja, mutta kun ei meillä ole, koska meillä on ne sama sonni pystyy hoitamahan sen, olemahan siinä kevätpoikivien emojen laumas hoitaa hommaa ja sitten siinä syyspoikivien laumas. Että siinä pitää tietysti olla sitten näille sonnille, niille pitää olla hyvät evähät sitten siinä väliajalla, että ne on aika kovilla, kun niillä sitä duunia siinä piisaa. Että, niin. Ja sitten on aina kumminkin siellä pitää olla. Sitten aina on niin vähän sellaisia noviisipoikia töissä, että ei niille voi. Se on aina sellainen sääntö, että se sonnilla voi astuttaa niin kuin yhtä monta lehmää, jos silloin niin kuin ikäkuukausia, niin se on aina sellainen, niin aina pitää niitä vähän katsoa, mutta 3 poikaa meillä tässä on, että niin. Yksi on sellainen isompi körilässä ja sitten 2 on ollut niin viime kesänä ensimmäistä kesää töissä. Jotta. Sulla oli emät Herefortia, niin onko ne sonnitkin sitten samaa rotua? No meillä on nyt 2 Herefortia ja sitten yksi on Agnus, joka on brittiläinen rotu kans, tällainen keskikokoinen, joka on niinku hyvä kans niinku käyttämään tätä karkeaa rehua hyödykseensä ja se on hyvä sellainen aina tietysti kun risteytetään eri rotuja, niin ne yleensä ne risteytykset, ne kasvaa paremmin ja niihin tulee sen heteroosin kautta sit niin paljon hyviä ominaisuuksia. Että aina nuo puhtaat rodut ehkä niillä on enemmän, saattaa sitten vaivoja olla ja kaikki. Että mä oon aika ollut arka niin kuin emoja, mä tykkään noista Herefordista, ne on aivan ihania lehmiä ja vähän ehkä mäkin on paikoin vähän hätäinen, niin ne on vähän joskus liikaa rauhallisia, että mä oon sitten, jos pitää johonkin saada siirreltyä sun muuta, niin sitten ottaa sellainen tavan, että käy vaikka välillä kahvilla, ettei vain rupia niinku hermostumaan, kun niin mukavalle elämälle voi kiukus olla, jos sinne vaan, ettei sitä huvita liikkua. Että, niin. Agnus on taas, se on vähän kipakampi rotuna, että sieltä saattaa vähän, ne voi olla vähän potkiakin, ne liikkuu yleensä niin kuin paljon helpommin ja on nopeampi liikkeisiä, mutta niin nyt meillä on just, että niitä risteytyksiä on tarkoitus sitten käyttää emolehminä. Sittenhän meillä on ollut noita ranskalaisia rotuja, mitkä on sitten, ne on paljon lihakkahampia ja no lihan tuotantoon sopii paremmin, mitä on muun muassa niin meillä on ollut Charoleta ja Simmentaalia käytössä ja sitten niitä on muun muassa vielä Limousin rotu, niin niitäkin varmaan jossain kohtaa sitten käytetään taas, kun tämä tuotanto vähän vakiintuu, että saadaan tavallaan se vähän mutta ne ei ole ne jälkeläiset, ei ole niistä isoista ranskalaista roduista, me ei ole otettu niistä niin kuin emolehmiä itselle, vaan ne on sitten puhtaasti lihantuotantoeläimiä niin kuin vakiintuneessa tuotannossa. Hei, kerro vähän tuosta, kun tuli puheeksi tämä, että sonneilla on vaativa työnsarka ja tietysti se energiatarve on erilainen, niin miten se ruokinta sitten niin kuin käytännössä eroaa vaikka, että kun vertaa noihin emoihin, että miten sitä sonnia ruokitaan? No joo, se on sille sonnille sitten tietysti, jos niin kuin tavallaan se, että niin kuin emolehmelläkin on silloin se energian tarve ja se tarvii valkuasta enemmän silloin, kun se on niin kuin imettää ja silloin vasikka, kun sen pitää huolehtia niin kuin myös sen vasikan riittävästä kasvusta ja energian tarpeesta. Mutta silloin, kun se emolehmä on niin kuin tosiaan umpikaudella, se on niin kuin lepovaiheessa, riippuen tietysti siitä, missä kunnossa se emolehmä itse on, että joskushan se voi, jos se tuottaa oikein paljon maitoa ja se ei ole saanut ihan riittävästi energiaa silloin, niin sehän voi laihtua, niin sitä emolehmää pitää myös ruokkia siinä kohtaa niin kuin silloin umpikaudella paremmin, että se niin sanotusti kunnostaa itsensä, mutta meillä on kyllä yleensä ollut, että
ne on kyllä ihan hyvässä kunnossa nuo meidän emomammat, että niillä on sitten riittää sitten sellainen vähän vähempi energinen rehu kautta heinä. Mutta sonni on sitten kans, että se tarvitsee energiaa silloin, kun sen pitää tehdä paiskia töitä ja kun sehän voi olla ihan oikeasti, kun se oikein innostuu astumahan ja niin lehmille tuloo se joukkokiima päälle, niin siinä voi mennä yhtäkkiä monta päivää, että aika vähäisellä ruualla se sonni menee. Ei muista edes syödä. No se on näin, niin sitten se on että sitten pitää se kausi, että kun sonni ei astu, niin pitää katsoa sen kuntoon, että se saa sitten niin kuin korvaavaa energiaa siinä, mutta sekin pitää aina muistaa sitten, että eihän sitä sonnia voi sitten katsoa, että ei se liho liikaa, koska sillä on jalat tosi kovilla siinä, kun se astuu ja varsinkin takajaloilla, kun ajatellaan, että meilläkin on punnittu kovin paino sonnilta on ollut joku 1300 kiloa ja me voidaan niin kuin kuvitella, että kun se sonni on 4 jalalla, sitten kun se astuu, niin se tulee sen 2 jalalle se koko paino, niin kyllä se se käy tosi lujaa sen kropan päälle, niin siinä ei saa olla yhtään sitten myöskään liikaa lihaa siinä siitossonnissa turhaa. Joo, ruokinnan suunnittelu on tarkkaa ja itsekin on jonkin verran ehtinyt elämäni aikana tehdä ruokintasuunnitelmaa, mutta koskaan en kyllä niin kuin astuja sonnille ole. En tiedä, oliko tämä oikea termi. Joo, se voi olla. En ole tehnyt sellaista ruokintasuunnitelmaa, että siinä on kaikilla eläimillä on tietysti ne omat vaatimukset. Ja ne astujasonnit, ne on vähän sellaisia, jopa sitten vähän sellaisia perheenjäseniä ja sellaisia jopa puoliksi vähän lemmikkiä, että niitä sitten vähän erityisellä tilanväen suunnittelulla voidaan sitten vähän niitä tuumata. Mutta ne on hauska, kun mulla on tosiaan itselläkin niitä emolehmiä ja sonni siellä, niin se on jännä, kun ei se on sellainen, että se pistää aina naiset edellä uudelle laitumelle. Se katsoo, että käykö niille kuinkaan ja se tulee itse perästä sitten, kun se on nähnyt, että niille kuinkaan käynyt. Ja sitten joskus jonkun hirvikoira eksyi mun laitumelle, että se niitä emoja rupesi hätistelemään, niin nehän tekee sen muodostelman, että emät tai vasikat ja sonni menee keskelle ja emät siihen ympärille. Että se ei niinku pääse niille se on niinku peto se koira siinä kohtaa, että se ei pääse sinne. Niin mua tosiaan huvittaa kyllä se, että se vasikat ja sonni, astujasonni menee keskelle. Joo, kyllä mäkin joskus laitumelle seurannut, että sonni ei ole kyllä niinku selvästi seurannut, mitä ympäröivä yhteiskunta puhuu. Että jos tulee vaikka joku myrsky tuonne laitumelle, niin se on näin, että sonni jää sinne makaamaan ja lehmät suojaa sitä myrskyltä. Niin, kyllä. Se kyllä osaa niin katsoa, että niin. Mutta se ei ole mielenkiintoista. Sonni ei ole sitä niinku ajatellut, että se voi olla vähän paheksuttavaa. Niin, kyllä. Tällä tähän vuotta 2023 kuitenkin. Pitää ruveta pitämään koulua. Joo. Minkämoinen on hyvä emolehmä? Hyvä emolehmä on sellainen, jota ei oikein huomaa sen olemassaoloa. Se on niin kuin näin, että se on sellainen, se ei ole ikänä ensimmäisenä, se ei ole viimeisenä, kun siirrellään laumoja, kun meillä tosiaan, että kun ne elää, voidaan siitä vielä puhua tosiaan sitten eriksensä, miten ne vielä sitä vuoden kiertoa, niin. Mutta että se ei ole, josta siirrellään, se ei ole ensimmäinen, se ei ole viimeinen ja sellainen, mikä sitten sen olemassaolon huomaa siinä kohtaa, kun se poikki. Ja toteaa, että taas se hoiti hyvin hommaa ja sitten just niin kuin vasikat on vieroitettu ja sitten kun ne punnitaan ja katsoo, että taas tuo teki tuo mamma. Oikeasti ne onko vasikat, niin se on niin kuin paras emolehmä. Siihen ei tarvitse kiinnittää tavallaan se on niin huomiota välttämättä, että sillä ei ole mitään niin kuin terveydellistä seikkaa, minkä takia siihen pitäisi, että se vain noteaa. Totta kai jokainen eläin karjatilalla, niin kuin meilläkin on se periaate, että jos mulla on tässä apuria, harjoittelijoita, työntekijöitä töissä, niin mä aina, että se joka on karjanhoidosta vastuussa, että jokainen eläin pitäisi niin kuin huomioida päivän aikana, siis sillä lailla noteerata, että sun pitäisi jokainen eläin niin kuin käydä sillä lailla läpitte, että sä katsot, ei sitä nyt niin kuin, siihen kehittyy sellainen karjasilmä, mutta että jokainen eläin on niin kuin noteerattu päivän aikana, että se olisi aina sellainen niin kuin lähtökohta tässä, mutta huomaamaton. Minkä verran sulla on työntekijöitä, millä systeemillä tilaa pyöritetään? No meillä on tosiaan sellainen, että tämä on niin kuin mun työpaikka ja mulla on tosiaan se
ehkä tärkeä jäi sanomatta alkuun sitten, että mulla on vaimo ja 3 lasta, että niin ne lapset on nyt, nuorin täytti justiin 7 kuukautta ja sitten on ensi viikolla täyttää tyttö 8 ja sitten vanhin poika täytti justiin 11. Että se on se tärkeä homma, mutta vaimo on sairaanhoitaja ja käy tilan ulkopuolella töissä. Niin, aika lailla se on ollut, sanotaanko koko vuoden ajalta, niin kauan oli tuossa, että sen yhden niin kuin ulkopuolisen työpainos tuli niin kuin tuntiina, mutta että ne painottuu sesonkihin paljon, kun me käytettiin ulkopuolista työvoimaa. Että se on nyt vähän kasvanut siitä että niin. Meillä ei vakituista ympärivuotista työntekijää ole, mutta sitten on sellaista, tuossa on tälläkin hetkellä, tälle päivää, kun oli näin merkittävä päivä, niin otin sitten tuon yhdelle, joka tässä käynyt, sanotaan vähintään 2-3 päivänä viikossa sitten, näin kun on poikima-aika, niin auttelemassa, niin tänään oli nyt se päivä, että on sitten silmät tuolla, kun itse on tuossa. Niin. Ja että sitten on niin kuin viime kesänä oli, nehän nyt ei ihan voi laskea tietysti 100% niin kuin aina että myös heille pitää, niin kuin, he on opiskelijoita, mutta että meillä on niin kuin harjoittelijoita ja oppisopimusopiskelija oli viime kesänä ja tänä kesänä tuloa taas ja sitten on nyt aloitti ihan uutena nyt agrologiharjoittelija, tekee erikoistumisharjoittelua meillä ja nyt on vähän sitten ottanut siihen, kun mulla pakkaa vähän tuo allerginen vähän noille toimistohommille, niin on sitten vähän nyt siinäkin sitten myös apuna, että jos vähän mä inhoan suomeksi sanottuna. Mä kyllä pystyn tekemään. Vähän se oli kouluaikanakin sama, että sitä niin pystyy tekemään, mutta mä en niin kuin tahdo pysyä takapuolellani, paikallani tuvassa tällaisina aurinkoisena päivinä. Onneksi nyt on sellainen, vaikka on aurinkoinen päivä, niin aihe on paljon mukavampi, että tässä on paljon mukavampi istua. Niin. Mutta se on sellaista niin monen mutkan kautta, niin sanotaan 3 apuria ehkä sesonkina, niin sillä itteni lisäksi, niin se on sellainen määrä, mikä on nyt ollut monena vuonna. Sulla on sitä viljanviljelyäkin, se on ilmeisesti ihan merkittävässä asemassa. Meneekö se omille eläimille vai mihinkä se? No oikeastaan se on nyt ollut sillä, että meillä sitä luomuviljanviljelyä on, niin se ei ole ollut niin kuin, että meillä on nautoja, niin nuo naudat syö niin kuin no jos mennään siihen luomun periaatteeseen, jos nyt lähdetään siitä, että me luomu ja miksei myös se ihan niin sanotusti tavanomainenkin, mutta että tuo maa tarvitsee näitä niin kuin monivuotisia nurmikasveja pitääksensä sen kasvukuntoonsa ensinnäkin, että pystyy ylläpitämään sitä kasvukuntoa ja maan rakennetta siellä ja sen avulla pystytään myös sitten parantamaan sitä. Ja meillä on niin kuin on sitten tosiaan ne nurmikasvit, että ne on niin kuin nuota emolehmiä ja sitten myös se piti vielä sanoa, että meillä myös on niin kuin kasvatetaan, meillä lähtee sonnivasikat muualle kasvamaan, mutta kaikki lehmävasikat jää itselleen ja niistä tulee uusia emolehmiä ja osa sitten teurashiehoja. Että niin. Mutta me pyritään siihen, että ne pärjäisi sillä nurmirehulla, laitumella, säilörehulla ja kuivalla heinällä. Ja kovimman kasvun aikahan annetaan vähän sitten sitä viljaa siihen, että ne saa varmasti sitä energiaa ne vasikat tarpeeksi. Ja sitten vilja on, että se on niin kuin mennyt paljolti myyntiin, että että se on niin kuin marginaalissa sen käyttö tässä meillä itsellä. Ja siinä on hintasuhteet ollut sellaiset, että se on ollut niin kuin no nyt varsinkin viime vuonna oli niin kuin hyvinkin järkevää, että se tietysti aina vähän elää tuo viljamarkkina, mutta en menee myyntiin ja se on tuo. Aina tietysti on elintarvikevilja, sehän on niin kuin suora ihmisravinnon tuottaminen, niin on se on jotenkin aina, se on kumminkin, se on sitä sellaista merkkiä aina laadusta sitten, koska ihminen on vähän tarkempi siitä, mitä se syö, että eläimillä rehuviljan tuottaminen on huomattavasti sitten helpompaa, niin elintarvikekauraa on nyt sitten ollut ja ruistakin on ollut ja sitten on rehuviljaa on noita valkuaiskasvia on
hernettä ollut ja sitten nyt on ollut viime vuosina vähän ohraakin ja sitten syysrypsiä on ollut ja sekin menee niin kuin kotieläinten rehuksi sitten on mennyt paljolti. Ja nämä, mitkä menee rehuksi, niin tässä on tosi paljon noita luomulypsykarjatiloja, niin niitä on sitten yhteistyökumppanina, että me tehdään paljon tehdään, niin kuin meillä on yhteistyötiloja, joiden kanssa sitten niin tehdään viljakauppaa ja sitten myös ne osaa, jos mulla on se tilanne, että mulla on sitä nurmirehua riittävästi, niin sitten on myös niille ollut joskus sitäkin tarjolla niin kuin mun pellolta. Joo. Siinä jo päästiinkin vähän tuohon luomutuotantoon. Sä oot 2007 ottanut tilan ja silloinhan tää oli ihan tavanomainen kasvinviljelytila. Niin kuinka koska sä oot siirtynyt luomuun ja mistä se ajatus lähti? Ja mä kysyn tähän väliin vielä, että määritellään, että mitä se luomutuotanto oikein on, koska se voi monelle tarkoittaa vain onnellisesti laitumella kirmaavaa lehmää, mutta että miten se käytännössä eroaa sitten tavanomaisesta tuotannosta se luomutuotanto. Joo, onnellisia lehmiä on tietysti molemmissa. Kyllä on, joo, tuo oli hyvä kysymys. Se on tietysti, että sitä on nyt puhuttu niin paljon, että osaa oikein, kuinka sen sitten kiteyttää sitten, että emme rupea tässä ruokaviraston ja EU-alueen yhteistä luomun tuotantotavan ehtoja lukemahan, mutta että se on luomu on tuotantotapa, se on sertifioitu. Meillä on yhdessä niin kuin EU-alueella yhteinen niin kuin luomun sertifiointi- ja valvontajärjestelmä ja sehän voi kiteyttää ensimmäisenä, jos lähdetään niin kuin pellolta, niin pellolla ei käytetä torjunta-aineita eikä sitten kemiallisesti tuotettuja lannoitteita. Että siinä ehkä on niin kuin se suurin. Eli peltoviljely tapahtuu luonnonmukaisesti. Luonnonmukainen kotieläintuotanto sitten mitä meillä on, niin siihen on sitten ihan omat tuotantoehdot. Se lähtee ensimmäisenä siitä, että ne syö sitä rehua, joka on tuotettu luonnonmukaisesti. Ja sitten niiden olosuhteissa on tietyt luonnonmukaisuuteen tähtäävät määritelmät ja ehdot niin kuin tavallaan että niillä on oltava niin kuin tilaa enemmän kuin tavanomaisessa tuotannossa. Silloin kun ne on, niin kuin, on tämä niin sanottu sisäruokintakausi. Eli mä tuun siihen, mä jo tuossa viittasin johonkin kohtaan, että kun ne menee laitumelle, että ne on sen kauan kun kasvukausi mahdollistaa ja jopa sitten vähän ylittäkin niitä voidaan vielä vähän pellolle ruokkia, jos kasvu on loppunut, mutta sääolosuhteet mahdollistaa muuten, että lähinnä ettei ole liian märkää vielä syksyllä, niin luomus on niinku se laiduntaminen on niinku tavallaan se elinehto, että sulla voi olla niinku luonnonmukaisesti tuotettuja autoja, niin niiden pitää olla laitumella. Se on meillä nyt mikähän se tulkinta on, kun mullakin on niinku se pidennetty laidunkausi, ne on sen 4 kuukautta noin, ne on sitten laitumella vähintään. Ja joo, se luomun. Ja sitten siinä on kaikenlaista ikkunaa, pitää valoa olla riittävästi ja tällaisia voidaan mennä pieniin nyanssiin. Mutta käytännössä näin. Niin, ja sitten se on valvottua. Meidän niinku tuotevirtaa vahditahan vähintään kerran vuodessa tänne tuloa luomutarkastaja, joka katsoo. Mulla on löydyttävä kaikki asiakirjat siitä, mitä minä olen ostanut tänne, että ne on varmasti luonnonmukaisesti tuotettuja ne panokset. Ja niitä, mitä meille tänne ostetaan, niin ne on niitä, niin lähdetään sieltä taas pellolta, niin siemenet on tietysti se suuri, eli kylvösiemen pellolle. Se pitää olla luomuna tuotettua, tai sitten jos ei sitä ole luomuna saatavilla, niin siihen on niin monimutkainen systeeminsä, mutta en lähde sitä avaamahan, mutta että kuitenkin, jotta että se on luomuun kelpaava siemen, se on siinä se pointti, niin se on niitä hyvin tarkoon kaikki asiakirjat siihen liittyen tutkitaan ja sitten se kun kivennäisaineita on se niin kuin mitä meillä ostetaan niin kuin sitten noille naudoille. Ne ei saa sitä nurmirehusta kaikkia, mitä ne kivennäis- ja hivenaineja ja vitamiinia, mitä ne tarvitsee, niin ne katsotaan tarkoin ja kaikki. Ja jos mä ostan jotakin rehuviljaa tai ostaisin
joltakin tai säilörehua, niin sitten, tai no nytkin mulla, että mulla laiduntaa toisen luomupellolla eläimet, niin mulla pitää olla sitten se vakuus siltä luomutilalta, että se on varmasti niin kuin luomuna tuotettu ja siinä on ihan sitten omat lomakkeensa. Ja sitten se, kun mä myyn jotakin luomuna, niin se vastaavasti tarkastetaan täällä tilalla, että se on sitten, että täältä löytyy ne asiakirjat, että mä olen voinut lähettää sen vilja tai sitten ne eläimet niin kuin täältä eteenpäin, että mä pystyn vakuuttamaan, että ne on luomuna tuotettuja. Se on se byrokratia aina, mistä paljon, niin kuin, että se nousee suureksi ja kyllähän se onkin, mutta kyllähän meillä tällä hetkellä alalla, kun alalla toimitaan miten tahansa, niin ei se ainakaan vähentynyt ole. Itse on tullut sen kanssa sillä toimeen, sen luomun kanssa ja siihen ryhdyttiin 2009 oli ensimmäinen luomuvuosi. Syy oli nykyään mä voin sanoa, en mä nyt mikään niinku siis on mä luomumies, niinku siis sillä että en mä voisi ehkä oikein kuvitella enää tai vaikea olisi ajatella, kun se on niin pitkä, että tekisin toisin tätä hommaa. Ei siinä ole mitään mahdotonta ideologiaa, mutta mä en niinku näe syytä, miksi mä palaasin niinku entiseen. Että aluksi se oli ihan niin, on oltava rehellinen, niin se oli raha, minkä takia luomuhun siirtyi niinku ihan aluksi. Ja syy oli se, että meillä oli mä olin ottanut, no se on oma tarinansa sekin, kuinka on emolehmiin silloin päädytty, mutta mä olin ottanut tuossa vanhassa Laros oli vähän emolehmiä ja oli navetan hilippeet tuossa pihassa, että rakentahan navetta. Ja sitten silloin se Jenkiissä se pankki kaatuu, oliko se nyt 2008. Mä olin justiin aloittanut rakentamisen, että oli tuotantotarvikkeiden hommaamiset oli vielä vähän kesken paikoin ja olin ostanut kallihia lannoitteja jo sitten vähän seuraavaa vuotta varten, mutta vielä riittävästi niitäkään ja korot nousi. Niin se oli vähän sellainen asia. Sitten mulla ei ollut peltoa. Silloin mulla oli se aika lailla, että mä korjasin sitten tuosta rehua naapurilta, mutta kun ei mulla ollut peltoakaan, sitten mulla oli vähän tullut jotakin aivan aavistuksia jotakin lisämaata, mutta olisiko ollut vähän yli 30 hehtaaria, niin mä laskin, että ei tähän pakko etsiä vaihtoehtoja, että tästähän ei tule yhtään mitään, että tässä voi käydä niin oikeasti tosi nolosti. Ja niin. Sitten mä muistan, mä istuin pannuhuoneessa, mä soitin jollekin kollegalle, että mä siirryn luomuhun ja se oli ajaa. Sitten, että et sen varmaan kaikkia, että et sen heti eläimiä. Mä ajattelin kaikki tai ei mitään. Ja että se on nyt niin kuin ja ajattelin miettiä, että onko se lukenut. Mä ajattelin, kyllä mä luin jotakin Ruottalahen jotakin opasta ja se vaikuttaa hyvältä. ei sitä nyt ollut niin kuin silloin luomu, kyllähän sitä on ollut, tässä on pioneeria sitä, jolta on saanut, mutta kyllä mä sitä aika lailla niin kuin sitten itse ja sitten laskeskelin, että niin kuin mulle tuli sellainen ajatus silloin, että ei tässä nyt kannata niin kuin yrittää maksimoida sitä tulosta, että nyt vedetään kulut minimihin ja sitten tietysti niin luomua on aina sitähän on yhteiskuntahan olevana niin kuin haluttu, että sitten sen totta kai laskin sen luomutuen merkityksen siinä ja sitten se aukaasi tavallaan, että kun oli se tuo yksi naapuri, mä sanoin sillä, että nyt mä mennään siirtyä luomuun, että säkin tuut luomukurssille, niin se vähän mennä sitä, eihän mä tuu mihinkään luomukurssille, hän vuokraa pellot sulle ja sitten joku toinen, että no hänkin vuokraa ja se lähti siitä se tavallaan saatti sitten niitä niin kuin rupesi niitä vuokrapeltoja sitten tulemahan siinä vain yhtäkkiä ja se nyt on tavallaan tämän homman niin kuin edellytys. En mä sitä oikein edes silloin, kun mä päätin nautoihin lähteä, niin kyllä rehuomavaraisuus on se homma, josta se oikeasti meinaa niin kuin pärjätä ja selvitä vaikeiden aikojen yli ja niin kuin se on niin kuin elinehto. Että on niin kuin täällä meillä tilalla tuotetaan itse se rehu, mitä meidän niin kuin eläintuotanto tarvittoo, niin se on tämän homman aivan kivi. Nykyään jos joku sanoisi, että ottaa emolehmiä ja sillä ei riitä rehut omalta pellolta, niin mä sanoisin, että kuulee, että ensiksi pitää oikeasti niin kuin varmistaa, että sä pystyt ne tuottamaan ne rehut itse, että itse mä oon toiminut toisiin, että mä oon vain kyllä tämä tästä, että mä otan emolle rennosti. Mutta se oli se kipinä ja sitten mä myin apulannat pois ja niin. Se oli hauska, kun sitten 2 tapausta oli, että mä sitten soitin, että mä menen luomukurssille, niin
toinenkin oli nauro oikein suomeksi sanottuna paskaahesti. Oikein aivan meidän nauru katketa. Ja sitten kun mä olin luomukurssilla, niin se istuu mun vieressä. niin. Ja siitä sai idean. Sitten joku niin voi olla, että olisi, mutta hyvin oli suhtautuminen, että niin sitten lähti kans luomuun. Ja sitten on siinä muitakin, ja niistä on tullut tosi hyvä, kun mä puhun näistä verkostoista tietysti, niin sitten kun on lähdetty johonkin vähän uuteen yhtä aikaa, niin ne on tullut tosi hyviä, mahtavaa, kun on sitten näitä kollegoja, joiden kanssa voidaan sitten vähän ihmetellä. Kyllä mä muistan sen sitten tämä samainen nauraja, kun seuraavana kesänä tehtiin rehua ja paalattiin, niin sitten se soitti mulle, että no ei tää kyllä yhtään mitään oo. Että tyhjää saa kierrellä, mutta kummasti on edelleen luomus tämäkin kaveri. Joo, se on jännä, kun joku lähtöö, niin sit siitä tulee muitakin siinä samassa, että on kuullut juttuja, kun mun isä on aikanaan se 96 kanssa, tai vanhemmat siirtynyt luomuun, niin siinä on joku naapuri sitten sanonut, että kyllä hekin voi siirtyä, kun ei Kasarin Matillekaan kuinkaan käynyt. Ja toinen oli kuulemma sanonut, että joku oli kysynyt, että miksi on siirtynyt luomuun, niin no Kasarin Matti käski. Näin ne monta kertaa menee ja kyllä siinä sitten se luomu on lisääntynyt ja sitten se on ollut, mullakin oli aluksi, että sitten sai sitä peltopinta-alaa ja se ensimmäinen tuotantorakennus, se tehtiin niinku sillä lailla pohjalaiseen tapaan paljon, että tehtiin itse. Niinku, että totta kai oli siinä kirvesmiestä, mutta paljon tehtiin niinku itse ja mettästä haettiin puut ja näin ja no nyt huvittaa, kun on investoinut, että millä niin halvalla on pystynyt tekemähänkään silloin, ja kun rakennus on vielä pystyssä. Että paljon oli niinku omaa panosta siinä, ja niin se, kun se tuo vähän poukkoilua mun juttu, nyt se on tapana, te voitte vähän sitten keskeyttää, että palaa larulle takaisin. niin se tuo. Sitten sai sitä rehualaa riittävästi ja mullakin oli sellainen, en mä ollut oikeasti edes ajatellut, että se viljanviljely oli nyt niinku tavallaan se lopetettu vähän niin kuin siinä, kun oli siirrytty näihin emolehmiin, niin sitten kumminkin vähän startattu sitä viljanviljelyä uudestaansa ja se on kauhean kiva jotenkin perustella sitä, että sitten kun on, että on tota nurmiviljelyä ja nyt kun tämä yhteiskunnallinen keskustelu nauta on pahis, niin sitten kun justiin sitä, että ei meillä pystyttäisi luomu elintarvikeviljaa tuottamaan, jos ei meillä olisi niinku emolehmiä, koska ne syö sitä niin välttämätöntä sitä nurmia, joka on oltava siellä kierros, että me pystytään sitä viljaa tuottamaan ja sitten ne tuottaa myös lantaa sinne, koska sitä viljaa vain tuloa meidän ihmisten ravinnoksi paremmin, kun meillä on sitä naudan lantaa sinne laittaa sinne peltoon. Hyvin yksinkertainen asia. Tämä ehkä monesti saattaa jäädä vähälle huomiolle julkisessa keskustelussa. Täytyy sanoa noista ennakkoluuloista luomaa kohtaan, niin sillä lailla hauska kuulla, että kun en nyt ole kasvinviljelyn asiantuntija, mutta missä käsityksessä olen, niin ei nyt niin kuin ne tekniikat ja niin kuin viljelykierto ja tämmöistä niin kuin pahaa tee kenenkään maalle. Ja sillä muistan itse, kun agrologiksi opiskelin ja meillä kesäjaksolla piti kerätä sitten kasviota sieltä, niin siellä joku saattoi kutsua luomupeltoja kasvionkeruupelloiksi, että sieltä löytyisi hyvin monipuolisia kasveja, että kyllä niitä niin kuin kaiken näköisiä ennakkoluuloja. Siis kyllähän niin kuin luomupelto on niin kuin kaikilla lailla monimuotoinen. En mä niin kuin häpeile sitä sanoa, että kyllä en mä aina onnistu. Niin kuin siis en todella. Ja siinä on otettava se riski huomioon, että joskus oikeasti ne rikkoja voi olla vähän enemmän kuin 5 laista, mutta ei tahdo itse sallia. Että se niin kuin ottaa oikeasti, se ottaa todella luonnon päälle, niin, mutta totta kai tässä vuosien myötä on se luomuviljelijänä se taito kehittynytkin myös ja ehkä jopa tuurilla onnistuu niissä ajoituksissa. Se on monen tekijän summa, mutta että kyllä mä oon ollut silloin, mä olin ilmailla agrologikoulussa niin armeijan jälkeen 2006. Niin kyllä mä oon ollut se, joka on huutanut, että luomu on paskaa. Täytyy olla rehellinen. Että kyllä mä oon ollut että ja kun meilläkin kotona, että se on ollut, että kyllä mä muistan lapsuudesta jonkun kunnanlehden jutun, mihin isä patsasteli sitten että se on tehnyt huippusadon ja se on ollut aivan äärimmäisen ja paljon justiin sitä, että isällä on tosi hyvä se viljelytaito, että se on käyttänyt siihen aikaan paljon tietysti totta kai niitä panoksia siihen viljelyhynsä
mutta että kyllähän sillä on aivan käsittämätön taito niin kuin viljelys silti niin, että paljon ja isä on edelleen, että ei ei ole on meillä mettää hoitanut aika lailla SPV jälkeen, että eläinpuolehen ei ole juurikaan. Rakentamisissa on ollut varsinkin silloin aluksi apuna, mutta ei eläimiä, hänellä on allergiaa, niin kuin, että ei keuhkot kestäisi tuolla eläinpölyssä olla ja näin, ja myös sitten viljanpöly ja kaikki tuo, mutta kyllä sitä nyt varsinkin, kun on vähän tämä, kun mä puhun tästä itsensä kehittämisestä aluksi, että sekin on ollut itsensä kehittämistä aika lailla sitten, että kyllähän sitä silloin 21, niin eihän sitä nyt niinku, vanhan isäntä oli niinku, sitä puhuu vanhana äijänä silloin, vaikka se on ollut alle 60, että vähän niin kuin, että mitä ei mua tulla nyt neuvomahan, mä tiedän niin totta vie hyvin itse, mitä mä nyt niin lähdin tuota tilaa viemähän, mutta että vuosien myötä on sitten niin kuin oppinut arvostamaan ja tuloa kysyttyä, että mä varmaan on kyllä niin kuin nykyään kysyn niin kuin enemmän neuvoa kuin silloin, kun sitä olisi oikeasti niin kuin tarvinnut vielä paljon enemmän, että se on tullut siihen, että arvostaa sitä, että siellä on niin kuin todella paljon sellaista niin kuin käytännön pientä niksiä, mikä auttaa sitten niissä, kun meilläkin on kumminkin, että se toiminta on nyt sitten niin kuin se peltopinta-ala, se on sitten kasvanut ja sitä on sitten 10 kertaa asti siihen alkuun nähden, niin kyllähän niitä ongelmiakin saattaa sitten ilmetä niin siinä kasvukauden aikana. Että. Mutta se, mikä on vielä myös niin kuin naudasta ja luomusta, puhutaan tästä, niin kuin ne liittyy kiinteästi toisiinsa, niin se, että onhan se niin hyvä satovakuutus tuo nauta olemahan. Ja vaikka mulla se harmittaahan se, jos mulla on joku elintarvikekaudalle sovittu lohko ja mä oon vaikka sitten, no mä yritän olla realistinen aina kaikissa, että on tehnyt niinku viljelysopimuksia jo ennakkoon, johon on hintakin sovittu jo kiinni. Se on kauhean, mä tykkään sitä tavasta, koska siinä pystyy niinku tietää jo kylvääs, että minkä verran siihen voi panostaa ja mitenkä se sitten myytäis, mitä siitä voi sitten saada, niin kyllähän se sitten aika lailla harmittaa, kun sen tavallaansa niittääkin ja vetää pyöräpaaliin naudanrehuksi sitten sen, minkä olisi voinut ajatella, että siitä olisi saanut ne jyvät toimittaa tuonne myllyteollisuuteen ihmisten aamupuurovärkkiihin, että mutta se on hyvä vaku, että se ei mene niinku, se ei mene koskaan hukkaan se tuotettu sato, että. Ja se mikä on etu, niin jos ajatellaan, meillä on niin viljanviljelyn ja niin nautoja siinä, niin se, että ajatellaan, että sitä pystyy niin kuin, jos on vaikka on elintarvikekaura, niin sitten se oljet, jotta ne aina pystytään hyödyntämään joko kuivikkeena tai sitten jopa, että niitä, jos ne emolehmät on silloin umpikaudella oikein hyvin syönehiä, että pitää varoa, ettei ne liho, niin sitten niille annetaan, niin kuin se olokikin on ihan niin kuin niille ruokaa, että se on tarpeeksi matalaenergistä ruokaa siihen kohtaan, niin se on mun mielestä niin kuin, mikä keskustelussa paikoin, eikä ole niin paikoinkaan niin kuin isoissa keskusteluissa niin kuin tuolla, niin eihän näistä asioita siellä tahdo olla esillä. Kai me ollaan liian hiljaisia sitten me, jotka olevan näistä asioista vähän tiedämme. Että, niin. Mulla on ollut kaikkia, mä oon testannut aina tuossa esimerkiksi rukihin kanssa, kun oli, ja isä mulle sitten sanoi, ja olisin nyt aivan oikeaskin siinä sitten lopuksi, mulla olisi maltti, siinä oli tuo yksi perälohko, että sanoi, että kuule, kun ei Arvenniemessä ole ikänä ollut tällaista ruista, että säkö meinaat lehmät tänne päästää syömään. Mä ajattelin, että varmahan päästään, että mä en niin alle 250 eurolla niin kuin myllyruista, niin kuin, että se on aivan halveeraamista. Että mä otan niin kuin, että kun ruis on sellainen kasvi, että se on rehukasvina niin kuin hyvä ja sen kasvurytmi esimerkiksi laitumelle menee hyvin. Se on aiemmin jo niin kuin tavallaansa sitä voi laiduntaa, kun sitten tämä monivuotinen nurmisäilörehu, niin mä pääsin niin kuin sen rukihin avulla sitten ennemmin tavallaan sain lehmät laitumelle, kun sinnehän ne niin kuin kuuluu. Mutta mä sitten tosiaan oli tämä Arvenniemen huippuruis ja isäkin ja sitten tämä on tapahtunut ihan niin kuin pari vuotta sitten, että niin mä pidin pääni, että kyllä Arvenniemenhän sinne viedään lehmät. Ja söi sen rukihin. Sitten ruis, kun se leikatahan, lehmä syö sen, sehän niin kuin vesoo, se lähtee uudestaan kasvuun. Sitten mä rupesin katsomaan, että tästähän tulee kunnon ruis, että ja se kerkiää vielä kehittymään niin kuin jyväksi asti. Niin sitten mä annoin sen toisen sadon kehittyä jyväksi asti.
Ja sitten sinne oli vielä sinne rukihin juureen kylvetty tämä niinku kerääjäkasvi, mitä nyt paljon, se on tietysti oma juttuunsa, mutta kerääjäkasvi kylvetään sinne siis niinku ravinteita pidättämähän, käyttämähän sitten vielä niinku myöhälle syksyyn, kun varsinainen vilja on korjattu pois, niin sitten siellä on se vielä se niinku nurmisia juures, joka ottaa ravinteita talteen, niin siellä oli se kerääjäkasvi kylvetty, niin sitten vielä se, mä puin siitä sen, eli vielä otetaan vähän taaksepäin, mä laidunsin toukokuussa, sieltä tuli tosi hyvin, niin kuin lehmät sai sieltä ruokaa, laidun, syödä. Sitten lehmät pois sieltä ruispellosta, sitten mä odotin elokuun loppuun, että siihen kehittyy jyvä siihen rukiiseen. Sitten mä puin sen, mutta sitten sinne oli kasvanut sitä kerääjäkasvia jo hyvin joukkoon sinne, että siitä tuli jo puimurinkin lävitte sitä kerääjäkasvia. Ja mä päästin sen niin kuin mä en silipunnosta peltoon, se tuli pitkänä puimurin läpi. Eli puintikoneesta otti ensin ne jyvät sieltä rukihin talteen. Sitten tuli se olki ja se kerääjäkasvi siihen pitkäksi pellolle. Se paalattiin se kerääjäkasvi siitä sai rehua. Rukihista sai elintarvikekelpoista ruista ihmiselle. Sitten se vielä kasvoi se kerääjäkasvi siellä rukihin juures niin pitkäksi, että mä sain laittaa loppusyksystä, kun ei enää mikään muu laidun kasvanut, niin mä sain laittaa lehmät sinne vielä uudestaan. Että niinku tällainen niinku monipuolisuus. No sanotaan, että eihän tuo nyt niinku, ja eikä se sato nyt, se olisi ollut oikeasti aivan jäätävän kova sato kyllä siitä rukihista, jos mä olisin sen ensimmäisen, mutta se oli nyt ihan niinku ok luomusato, sitten se kakkossatokin niinku laillansa, niin se on mun mielestä se sellainen niinku ennakkoluulottomuus ja sellainen, niinku, että tuo nauta on ihan oikeasti, jos puhutaan, että se on meidät pelastanut suomalaiset nälkäkuolemalta, niin kyllähän siinä on niitä vuosia, kun meillä on mikä 1800-luvulla, mä en nyt tarkkoja vuosia muista, mitä aikalaaskirjoituksissa aina muistellahan, jotta kun Nummijärvikin on ollut vielä juhannuksena jääs. Eihän kasvukausi, jos se on oikein lyhyt, niin eihän silloin viljakasvi kerkiä niin kuin ihmisen tarpeisiin kehittymähän niin kuin kypsäksi asti. Niin sitten kumminkin, kun se nurmikasvi on niin kuin tuottanut sitä satoa silloinkin ja lehmä on pystynyt sitä hyödyntämään, niin tässäkin tullaan niin kuin siihen, että se on niin monipuolinen niin kuin apu tuo märehtivä nauta meille tässä, että mä oon ainakin aina niin kuin funteeraan sitä, niin kuin sitä kautta, että mitähän niin kuin vielä voisi niin kuin osoittaa tämän, että tämä oikeasti on paikka on tällä nauralla tässä meillä. Kyllä, ja sitten se on hyvä, kun ne ravinteet vähän kiertää, ettei aina vaan viedä sitä pellolta pois, että jos sä sitä elintarvikekauraa vaan tuotat, niin sieltähän vaan lähtee sitä tavaraa. Niin, sitten kun sä syötät sen oljen sille nauralle, niin se tulee sitten taas lannan mukana takaisin. Niin, mä saan palauttaa sen ravinteen silleen, että se on niinku ihan ehdoton tässä meidän kiertotaloudessa. Jotta. Niin. Mulle jäi yksi asia vain mietityttämään tästä, että sanoiko se sitten vanhalle isännälle, että kyllä sä olit oikeassa. Joo, en tiedä mitä. Joo, no sanotaan, että sen verran se on, että sitä alle 250 euron ruista ei se on niinku liian matala hinta, mutta sitten kävi, kun se oli, mikä se nyt oli sitten, se oli 21 vuosi sitten. Niin sitten se, että kun sen varastoo sen rukihin, mitä silloin pui, niin sehän pomppasi se, kumminkin, kun se hinta pomppasi nyt sitten, kun tuo naapurijohtaja rupesi räkkyämähän tuolla toisessa naapurimaassa. Siis kun viittaan nyt Ukrainan sodan myötä, kun viljamarkkina heilahti niin kuin viime keväänä, niin kyllähän se rukiin hintakin sieltä nousi, että lopuksi taas, että no ehkä se olisi kannattanut sieltä puida ja laittaa varastoon, mutta no joo, ne on, mutta tuli kokeiltua tuolla lailla ja tietää, että tuokin on mahdollista. Että, niin. Ja se on, meidän pitää niin kuin naudan puolia pitäisi yrittää pitää ja onneksi se keskustelu on nyt vähän, mä oon surullinen kun nautaa mollatahan nilluja, että niin kuin, onneksi se keskustelu ei ole nyt ollut näissä vaaliissa teemana. Mun mielestä naudasta ei ole puhuttu kyllä mitään nyt pahemmin, että niin. Nautahanhan mä innostuin sillä lailla, että se jäi käsittelemättä, että sijat lähti meiltä 99-ikähän. Se nyt meni kannattamattomaksi se pieni emakkosikala. Olihan se silloin, kun mä oon ollut tuossa Kokonkylän ala-asteella, niin moneskahan talous oli, en muista, mutta monessa oli sikoja. Ja sieltä se on tullut se maatalousintokin, että meitä oli niin kuin maatilan poikia, että niin
kerrottiin sitten 5.–6. luokkalaisena, että vähän kilpailtiin, että kuka on ollut yksin Sikalassa. Että se oli niinku, ja mä oon ollut niinku sillä lailla, että mäkin on niinku mä oon tykännyt, se oli käsityövaltaan se meidän Sikala, mutta mä oon niinku tykännyt tehdä siellä hommia, että niin mä oon oikeasti niinku koulun jälkeisesti niille ilta-askareille, niin mä oon niinku tykännyt sitä hommasta. Musta mun piti ruveta pitämään sikoja. Se oli niinku että mä muistan yläasteellakin. Mä olin vielä sitten, kun me asutaan tässä Kirkonkylän kupeessa 5 kilometrin päässä kuitenkin, niin mä olin vielä sitten niinku Kirkonkylän luokassa tavallaan se yläasteella, että kun ei ollut niinku kuljetusluokka, mikä oli sitten tavallaan se omiansa, niillä alkoi koulu myöhemmin, niin olihan mä muistan, mua ei silti haitannut se, voisi olla, että yläasteikäisen itsetunto romahtaa, jos se lempinimi on Toijan Maatiassika. niin. Mutta mua se ei haitannut yhtään, että vaikka mua nimitettiin tällä hetkellä, mun mielestä oli aivan arvonimi nyt jälkeenpäin, että mä olin siellä Kirkonkylän luokassa aikamoinen kummajainen, kun ei siellä nyt ollut tällaisia niin kuin maatilan poikia, paljon muita. Että. Ja sitten kaikissa aina, kun mä oon niin kuin No olisi ollut urheilu harrastanut mukulana ja nykyäänkin niin kuin, että sä pääsit tuosta Maatiassiasta nyt. niin, ettei siellä niin Sikatilan pojat, siellä oli vähemmistössä nuossa jalkapallojoukkueessa, mitä nyt on kauan harrastanut. Joo. Sulla on muuttunut nämä lempinimet, että jos sä oot silloin ollut Maatiaissika, eikö sä joskus toimittanut, että sä olit pari vuotta takaperin käynyt yläasteella kertomassa, niin eikö sä nykyään ole siellä se jäämies? Joo, odotan nyt. Niin joo, se on jostakin WhatsAppiin tehdystä videosta. Joo, ei kun jääkausi, tuohon se jääkausihemmo, joo ne kuiskii siellä, se on johonkin koulussa, joo. Joo, on tullut kaikenmoista tehtyä, joo. Ja Herefordista, se on oma tarinansa, mutta se, että piti tulla sikoja ja niin oli kova siihen, niin kuin, mutta sitten oli yksinkertaisesti mäkin, kun mä tykkäsin aina 7 vanhasta, jo sain niin kuin isälle kiitokset, että kun se niin kuin antoi mun puida. Niin kuin pikkuhiljaa aina vain enemmän ja mä ajoin niin kuin sitten puimuria ala-asteikään. Meillä oli hytitön Reutfar 770M, minkä mä itse asiassa muuten huutokaupoista tuossa myin sitten tuossa 1,5 vuotta sitten. Joo, se on, en tiedä, johonkin Puolassa tai voi olla Ukrainaskin niin pienen. No Puolassa on pienempiä tiloja, sinne kai se meni niin. Mä puin sillä niin se ohranpöly, mikä on sitten se sikojen pääasiallinen, mitä ne syö, niin se, mulla tuli tosi kovat oireet siitä ohrasta. Ja sitten kun hytitöön faari, niin se kaikki tuli päin näköön. Mulla oli aina kuumehes sitten puintiaikana. Sitten mä rupesin ajattelemaan, että ei sikahomma oikein että mä vielä, vaikka meillä oli se pieni sikala lopetettu kannattamattomana, mutta sitten tietysti sikalat iso niin kuin yksikkökoot kasvoo, niin mulla oli tämä Maatiassika oli niin syvällä, että kyllä mä laitan sitten lihasikalan, että mutta se sitten mä rupesin ajattelemaan, että miksi mä lähtisin sellaisen, että jos mä nyt oikeasti nyt jo tiedän, mä niin kuin osasin ajatella, että en mä lähde siihen ja sitten mä olin vähän, että rupeanko mä urakoimahan jotakin kaikenmoista pyörittelyä, mitä mä teinkin, urakointia on tullut niin monenmoista niin pienesti tuossa sitten tilanpidon ohessa harrastettua, mutta se oli sitten niin kuin sattumaa. Mä olin sitten niin kesätöissä lukioaikana ja armeija-aikana pääsin tuonne niin hyvähän kouluun Harju Jussille Äystölle turvehommiin. Ja meillä on sama historia. Mäkin olen ollut siellä yhden kesän töissä. Kyllä. Mä olin varmaan niin kuin 4. kesänä ja sitten mä olin töissä sitten, sitten kun olin väliaikoja koulusta, niin olin niin se oli kyllä oikeasti ne kesät Setorilla Turvennevalla, ne on kyllä kasvattanut yöllä yksin. Kyllä ne on ollut oikeasti niin ilman älylaitteita, kuvitellakaan. Täytyy sanoa silloin, kun mä olin siellä, ei myöskään ollut niin kuin sillä lailla älylaitteita viihdykkeenä, mutta traktorissa ei ollut radiota, mutta mulla oli sitten niin kuin puhelimen kautta korvanapeista radio, niin se oli ainut viihdyke, mutta kyllä kaikkien pitäisi kokea kesä Turvennevalla, että se on ihan hyödyllinen kokemus.
Joo, kyllä se on nykyään, no katsotaanhan nyt, ei lähdetä liikaa turvepolitiikkaan, mutta että se oli kyllä niin kuin oikeasti se oli mahtava niin kuin sillä lailla, että ja siellä tavallaan se oppii kyllä sitten, niin kuin, että totta kai oli se tässä omalla tilalla saanut aina tehdä töitä, mutta täällä oli ne meidän niin kuin, tietysti omat tavat, mihinkä oli, niin se oli sitten kumminkin, että tuli sitä toisenlaista näkökulmaa ja oppii niin kuin itsekin ja sai vastuuta, että ainut oli varmaan se, että kun oli jopa jonkun peliminuutin saanut 3. divisioonan jalkapallon joukkueessa. Sitten 5. divarissa oli aivan vakio miehistössä, että kyllä se jalkapallo loppuu sen turvennevan ansiosta kyllä sitten. Että sen pelaamisen mä sitten parikymppisenä siinä lopetin, kun oli sitten se kesä, kun sitten oli niin kuin, no varmaan viimeinen kesä ja oli yrittäjyyskin, oli siinä jo tulos, niin sitten piti kyllä jalkapalloharrastus niin silloin, mutta mä olin tosiaan sitten Jussi, ja siellä oli lypsylehmiä niillä silloin Jussilla ja Paulalla, että sitten tavallaan se tuli. Ja mä olin jo tuossa naapurissa Alanko Juha ja Leenan tykönä ollut sitten lomittamassa niin kuin nuorempana. Ja että siinä olin niin kuin sitten lypsylehmiin oli vähän, että oli kuitenkin nautoihin oli vähän jotakin, niin kuin tavallaan se oli joku käsitys, mitä ne on, mutta ei silloin osannut nyt mitään ajatella, että ne nyt syö sitä nurmia ja mitään osannut maan viljelykiertoa ajatella. Mutta sitten mä menin mä pääsin armeijasta, niin sitten Jussilla oli, että siellä on hommia, mutta että ei aivan koko ajaksi, että jotenkin pitäisi keksiä, niin sitten ne oli tuon Tannerin Jyrin kanssa, että Jyri työllistää sitten tavallaan että sinne sitten myös, että mä olin sitten Jussilla ja Jyrillä töissä ja sitten Tannerissa oli kyllä aika nopeaa, kun mä sitten niihin Herefordiin, siellä kun Tannerissa on lypsylehmiä ja sitten Herefordia, niin sitten mä niihin, se oli oikeasti kyllä se... Rakkautta ensisilmäyksellä. Ei, kyllä ne oli oikeasti niin mahtavia eläimiä ja sitten Jyri tavallaan siihen kyllä sitten niin aivopesi mut siihen Herefordi-hommaan kyllä lahjakkaasti, vaikka ei nyt sillä lailla niin kuin aidosti on kuitenkin karjamies sillä lailla, niin sieltä lähti se into, sitten mä päätin, että mä otan näitä emolehmiä. Ja sillä lailla se oli, meillä oli se vielä sen tilan niin kuin alkuaikoina, että nyt voidaan ajatella, että 25 hehtaaria kasvinviljelytila, no onko se elinkelpoinen niin kuin tänä päivänä, niin se oli jo kumminkin silloin 2006 vuonna sitä SPVtä suunniteltiin. Niin meillähän oli tilan kanssa niin kuin se, että saanko mä niin kuin ylipäätänsä niin kuin näitä, silloin maksettiin näitä tällaisia starttirahoja ja sitten vielä kaikki lainoitukset pankista ja näin, niin se oli vähän, että mä muistan armeijan aikana 2005, kun oli sitten mulla oli kova into jo silloin, että musta tulee se isäntä tähän, niin oli joku pelto tuossa myynnissä, me mentiin isän kanssa ja mentiin varmaan ja äiteekin oli niin kuin sitten pankkiin kysymähän siihen lainaa ja sitten ei ollut ei ollut Kalliomäen Timo paikalla, joka oli se maatalousasiakkuus vastaava tai joku tällainen silloinen, olikohan jo Nordea tai Merita mikä oli, mutta Timo ei ollut paikalla ja silloin oli sijainen ja se sitten oli aika happamana ja se vähän niin kuin nauroo meille, että mitä te niin kuin tuollaisella tilalla ja mulle niin kuin, että mene nyt paikka, käy koulut ja lopetan nyt haaveilemasta, että tuollaista tilaa, että pankaa maat vuokralle. Ja mähän niin kuin, se on ollut, mä oon sen ennenkin sanonut, niin se on ollut, pitäisi vielä niin se henkilö kaivaa ja viedä konjakkipulloa. Kiitos kun lannistit silloin, että herätit niinku sellaisenkin hengen päälle, että jos ei mitään muuta, niin tuolle mä ainakin näytän, jotta niin. Että mähän olin niinku, tulin kotiin ja vinttiin porajamahan ja olin niin, että joku oikeasti murskaa tavallaan se mun unelmaa, koska se oli ollut pienestä pojasta asti, jotta mä olin niinku, se romutti mut hetkeksi, mutta se tavallaan se mahti, että mä näytän sitten. Mä niinku tuolla vinttikamarissa puin nyrkkiä, että minähän näytän, jotta tästä, että mä niinku teen tässä sellaisen tilan, jotta kukaan ei niinku pääse sanomaan, että tuosta ei tuosta mitään tule. Että mutta ei tarvitse puida nyrkkiä, kun saa puida kauraa. niin. Se oli sellaisten ne eläimet justiin, että ja siitä oli toinen oli niin on ollut sitten kans pankkimaailmassa ollut tekemisissä, mutta Savio ja Maria oli tuolla
ProAgrialla silloin hommis. Ja Maria tuli tekemään sitä, tehtiin likviäistä suunnitelmaa, mitä kaikkea nyt tehtiin. Ja se oli niinku, että kun sitten mulla oli kumminkin into päällä, niin se Maria, mä muistan sanoa, että kyllä me tämä homma nyt niinku sillä lailla, että kyllä tästä nyt pitää niinku, tämä nyt vain niinku rakennetaan sillä lailla, että tästä saadaan niinku elinkelpoinen juttu. Ja sitten ne oli tosi hyvä sitten siihen, ne emolehmät saatiin siihen kuvioon. Että kun mä keksin ne sieltä Tannerista, niin sitten ne tuotiin siihen, niin sitten tehtiin se tilakauppa, että siinä suunnitelmassa sitten oli heti, että niitä emolehmiä tuloo tilalle, että mitä mä tuossa Jonin kohtaa viittasin, että tietysti, että ei sitä peltopinta-alaa ollut siihen rehutuotantoon, mutta se vain lähti siitä sitten ja on ollut tietysti mahtavaa, että on tästä niinku niitä, jotka on mulle peltoja vuokrannut, niin on sitten joku on, että ne on oikeasti uskonut siihen nuorehen ennakkoluulottomahan ja että on tullut sellainen hyvä henki siitä päälle, että sitten on tavallaan lähtenyt se, että se oli tosi lujas se lisämaa siinä aluksi silloin. Eikä sekään peljättänyt, että sä sanot siirtyvässä luomuun. Että Joo, ei. Ei ollut sellaisia ennakkoluuloja. Joo, ei se ollut pankissa. Tuonne mä menin, mä muistan, että tuonne silloinen siis TE-keskus, että kyllä mä sitten kesällä 2006 puin kauluspaidan päälle ja pistin ylimmän napinkin tiukasti kiinni ja menin sinne TE-keskukseen sitten henkilön kanssa, joka tulee käsittelemään sitä aloitustukihakemusta ja näitä lainoutushakemuksia, niin mä kävin sitten niin kuin siellä keskustelemassa, että mulle nyt niin kuin vain se, että se oli niin tavallaan sen nakerilla, tiukoilla se että sitä piti niin kuin näin ja kyllä se on niin kuin sillä lailla kiitollinen tavallaan, että aina vähän siihen, että kun ei ole ollut niin kuin valmiina, että luotettiin niin kuin tavallaan, että niin kuin nykyäänkin sitä ajattelua, että aina on niin kuin se yrittäjä ja se että annettaisiin se mahdollisuus ja katsottaisiin ne, ettei nyt vain käsiteltäisi näitä tuottajia, no maataloustuottajia tai yritysidea on mihinkä tahansa muutenkin, niin rahoittajat ja kaikki sidosryhmät, ketä siinä on, niin oikeasti niin kuin omankin esimerkin kautta, että mä oon tosi siitä kiitollinen ja onnellinen, että mulle annettiin se mahdollisuus, koska se olisi voitu niin kuin lukujen, jos mua olisi käsitelty vain numeroona, niin mut olisi voitu niin kuin hyljätä ja niin en tiedä sitten mitä mä tekisin. Pelasin varmaan vitosdivarissa jalkapalloa. Ura se olisi sekin. Joo. Hei, miten se, palataan vähän siihen luomuun vielä, niin näkyykö se luomuun siirtyminen jotenkin pelloissa? No kyllähän se niinku on nopeaa, mitä on nyt niinku ollut sitten mukava, kun isän kanssa toimittaa, niin mitä se sanoo, että siihen kun meillä tosiaan oli se sikatila ja niitä oli ollut nautoja, oli ollut tilan historiassa, niin kuin vuoteen 86 oli ollut, oli itse asiassa Herefordia tällä tilalla on ollut ennemmin silloinkin, että isälläkin on ollut ja äiteellä. Paappa on niitä ottanut 70-luvulla, sillä lailla aika lailla niin kuin ollut hyvin ensimmäisiä täällä, että on ollut Herefordia. No aivan alun alkaen tälläkin tilalla on tietysti ollut niitä lypsylehmiä, mutta se nurmiviljely on loppunut silloin 80-luvulla, niin että sitä oli 20 vuotta, oli sitä nurmetonta aikaa näillä pelloilla, mitkä on nyt ihan nämä kotomaat, niin kyllä nyt sitten mitä justiin isänkin kanssa keskusteltu siitä, että mitenkä se on niinku se pellon muururakenne parantunut nuossa kovimmissa savikoossa ja sitten sitä ruokamultaa on sinne tullut lisää sen luomun nurmiviljelyn kuivalannan käytön ansiosta ja se maa, niinku, kyllä se on joskus ei sitä osaa oikein edes selittääkään, miltä se tuntuu sitten niin kuin joku änkiä savikko niin sanotusti, eli kun maatahan täytyy muokata, jos siihen kylvetään nyt vaikka viljakasvia tai siihen perustetaan uusi tämä monivuotinen nurmikasvusta, niin se pitää muokata, että saadaan sille siemenelle otollinen alusta kasvaa. Ja on oikein kova joku savimaa, joka on yksipuolisesti viljaa viljelty, niin se on aivan kuollutta se maa. Sitähän pitää hieroa äkehellä aivan niin kuin tolkuttomasti. Ja mäkin muistan aina, että isäkin näytti ne paikat, kun mä äestin, että ja se pitää äestää sitten useampahan kertaan. Ja sitä tuli pyörittyä. No mähän tykkäsin, mitä enemmän sai äestää. Että se sopii niin nuoren Antin kuvaan, että olisi ollut kaikki sellaisia savimaita, että olisi saanut äestää 7 kertaa, kun ei sitä peltoa ollut niin paljon, kun se aina oli suru puseros, kun se loppuu se äestäminen niin lyhyen. Mutta niin kuin nykyään se, että se on se maan rakenne parantunut niin, että kun se on se voi tulla yhdellä muokkauksella tai tavallaan se, että kun
että maa kynnetähän, se monivuotinen nurmi nyt kuitenkin kynnetähän, koska se on nyt varmin tapa sitten tavallaansa niin kuin tehdä sille seuraavaksi kylvettävälle viljakasville otollinen kasvualusta, niin sitten se tulee kuitenkin niin kuin kerralla siitä se muokkautuu se maa, niin se näkyy aivan silmissä. Se on aivan uskomattoman hieno fiilis, kun sä oikeasti oot muksuna niitä 7 kertaa hieronut, vaikka se on ollut kuinka mukavaa se äijästäminen, mutta että nykyään, että kun sä saat sen yhdellä ajolla ja kun sä näet, kun se murustuu se pelto, niin se on sellainen, niin kuin, että niin paljon valehtelussa väittäisin, että tulee tippalinssiin, se tuntuu niin hyvältä, mutta eikä pohjalainen mies, niin sitä voi myöntää. Ei ainakaan julkisesti. Niin. Mitä haasteita sä näet luomun suhteen? Tai jos on ollut jotain isoja haasteita, niin no ensimmäinen asia on kertoa? tietysti, millä pitää aina ajatella, niin tietysti markkinahan on tällä hetkellä, varsinkin tässä yleisessä varmaan globaalissa, eurooppalaisessa ja suomalaisessa taloustilanteessa, niin mä en tiedä kuinka se käy kaupan tuo luomutuote. Mutta sitten viljelys tietysti on, totta kai se on se, että kun ei käytetä, sä tavallaan se pysty niinku paikkaamaan mitään torjunta-aineella. Niinku, sun pitää niinku, aina sä, vaikka sä haluaisit mielestäsi ajoitat sen oikeahan sen toimenpiteen, mitä sä siellä teet. Jos nyt puhutaan kylvöstä esimerkiksi, sä kylvät liikaa aikaa siihen ja siihen tulo, ei tullutkaan lämpöä tarpeeksi. Ei lähde se kasvi, jonka sä oot sinne kylvänyt kunnolla itämähän, vaan sitten se valtaakin ne rikkakasvit, niin näin voi käydä. Ja sitten tietysti voi tulla, no se on, että sääolosuhteille nyt yleensä niin luomupellot on rakenteensa ansiosta, ja kun sitä maata, tavallaan se viljellään sitä maata hoitaen, niin nehän niin kuin kestää näitä muuttuvia sääolosuhteita paremmin, että usein se on niin kuin se ajoitus voi mennä pielehen, mutta että kyllä se on justiin se että se, niin kuin se roska tavallaansa niin kuin valtaa, tai jos sulla on johonkin kuivikkeessa ollut vaikka, mitä käytetään naudoille, niiden niin kuin alustan kuivittamiseen, että niillä on mukava maata, ja sitten se ei ole vielä kerinnyt niin sanotusti kompostoutumahan, palamahan se kuivike, ja siellä on rikkasiemeniä siellä kuivikkeessa, ja sä levität ne peltoon, niin ne voi kumminkin vallata sen pellon sitten. Että siinä kyllähän se rikkapuoli on se suurin haaste. Ja tietysti sääolosuhteissa on justiin se, että jos mäkin yritän tuottaa sitä elintarvikeviljaa, että voi olla, että se luomupelto niin kuin se selviää rakenteensa ansiosta niistä ääriolosuhteista, mutta nyt kun on ollut oikein kuivia vuosia, niin sitten kun se ei tavallaan jos ei se orgaaninen lanta sinne, jos ei tule vettä ollenkaan, että se yksinkertaisesti se niin kuin jää kevyeksi se vilja. Se on ollut mulla niin kuin suurin haaste tuottaa sitä ihmisravintoa, kun niissä on aika tiukat painorajat ollut ja on niissä elintarvikeviljoissa, niin on joskus sitten, että harmittaa, kun se jää sitten liikaa kevyeksi se vilja ja sitten se hinnanero on niin iso ja siitä tuleekin rehulaatua ainoastaan sen köykäisyyden takia, niin se on niinku sellainen, mikä totta kai sitten se harmittaa, kun sen on tarkoittanut ihmisen ruuaksi. No hyvä, kun sen saa vielä eläimille, mutta sitten se tuntuu lompakossa, kun ei sitä saa aivan sitä, mitä on meinannut. Joo, mä tykkään itse asiassa tuosta termistä maanviljelijä. Mun mielestä se on hyvin osuva, että viljellään maata. Ei viljellä vaikka kauraa, vaan viljellään maata, että maa kasvaisi hyvin. Mun mielestä se niinku kertoo hyvin tästä. Sopii varsinkin luomuviljelyyn tosi hyvin se maanviljelijä, että on sellainen. Joo, se on isälle aina kun isä on ollut niinku hyvin perinteinen maanviljelijä, niin se on aina, mä muistan kun ruvettiin puhumaan maatalousyrittäjistä. Niin kuin mäkin koen nykyään, että mä oon maatalousyrittäjä, mutta mä oon myös maanviljelijä. Ja tykkään enemmän tietysti sanasta maanviljelijä, koska se on jotenkin mutta isä muistaa aina se oli, että mä en ole mikään yrittäjä, en mä mitään yritä viljellä, vaan mä viljelen, mä oon maanviljelijä. Että se on aina ja oikeassa on se siinä tavallaan, että se kuvaa sitä tietysti, että ja niin voi siihen tietysti se muutos, mikä on tullut silloin, kuinka shokki se on ollut edellisellä sukupolvella, kun mentiin EU-hun, mikä on ollut niin kuin meidän isällekin tosi kova, kun yhdessä yössä kaikki muuttuu, että sillä pienellä tilalla, sillä äärimmäisen tarkalla työllä sä oot saanut niin kuin hyvän niin kuin tuloksen siitä, ja sä oot saanut tää kotimarkkinoilla hyvän niin kuin
hinnan siitä tuotteesta ja sitten se yhdessä yössä muuttuu, me nähdään yhteiseen markkinaan, kaikki tuotteiden hinnat romahti, niin onhan se ollut tosi kova, että ei meillä ainakaan isä koskaan niin kuin ole siitä tavallaansa toipunut siitä muutoksesta. Tiedän muuten, sitten kyllä niitäkin viljelijöitä on, mainittit edesmenneen isäsi, joka oli erittäin hieno mies ja joka on ollut hyvä näissä emolehmähommissa alkuun niin kun on jotakin kautta tutustunut, niin sitten taas on myös sitten emolehmien kautta ymmärtänyt sen tavallaansa hyödyntää ja ne pellot on päässyt tavallaansa EU-järjestelmän kautta kovin pahan arvohon, että sitten on myös ollut näitäkin viljelijöitä, jotka on pystynyt tarttumaan, niin kuin vanhamman kansan viljelijöitä, että meillä nuorillahan on ollut, nuorilla ei me enää olla nuoria, mutta ollaan oltu tähän järjestelmähän kuitenkin sitä alusta alkaen, niin se on ollut paljon helpompaa, mutta ymmärrän niin kuin oma että se on ollut tosi iso muutos, että se niin kuin EU-aika justiin. Sivuttiin nyt vähän sitäkin. Vähän politiikkaa väliin. Vähän kaikkea. Sitä ei viime aikoina ole mistään tullutkaan sitä politiikkaa. No joo, mennään viimeiseen kysymysosioon. Mikä maatalousyrittämisessä on ollut kaikista yllättävintä? Joo, muutos. Ehkä niin kuin lyhyesti. Jatkuva muutos. Kyllä. Mikä se on ollut kaikista haastavinta? Jatkuva muutos. No, mikä se on ollut mukavinta? No joo, kyllähän se on joo. Mukavinta on se itse kumminkin meitä niin kuin koko ajan sääntely, ei se ainakaan vähene. Koko ajan niin kuin tuntuu ainakin siltä, että mutta ehkä se on aina kun tulee joku uusi muutos, että kun nämä niin maatalouspoliittiset linjaukset, nämä kapit nyt muuttuu noin 5 vuoden, tai edelleen oli vähän pidempi, mutta nyt on 2-7 vuoteen asti lyöty lukkoon, niin se sano nyt se kysymys vielä, nyt mä putosin. Niin, että mikä on ollut mukavinta maatalousyrittämisessä? Niin, joo, niin se, että vaikka se muutos on aika usein tuloa eteen ja pitää olevana niin kuin, ja tuntuu aina sitä tuloa lisää sitä sääntelyä, siltä se ainakin tuntuu, kun se on uutta. Ja sitten kun sä totut siihen, niin sitten taas tuloa niin kuin sääntelyä eri lailla. Mutta kuitenkin, niin kyllä meillä aika paljon on tässä silti vielä vapauttaa, että me saadaan niin kuin, mäkin saan olla, nytkin on ollut hienoja kevät talven ilmoja, niin onhan tämä aivan niin kuin mahtavaa hommaa olla tuossa, kun meilläkin on tuollaiset ulko-olosuhteet osaksi noille eläimille, niin kun saa siellä oikeasti olla niiden kanssa niin kuin tuolla pihailemassa ja oikeasti ajatella, että kyllä nyt tuo toimistoskin, vaikka mä en nyt sitä tykkää, että siellä on nyt pakko niin kuin olla, se kuuluu tähän, mutta mä saan niin kuin oikeasti, mä saan mun päivärytmiä, totta kai ne eläinten tarpeet ja niihinkin pystyy vaikuttamahan. Ei mulle se EU tuu sanomahan, että koska mun pitää nyt justiin mitäkin tehdä ja niin kuin mä pystyn aika paljon, tässä on kumminkin sitä vapautta. Mä koen kuitenkin sillä lailla, että tässä on niin kuin, ja mä oon ruvennut löytänyt mukulojen kautta taas urheiluharrastusten pariin ja valmenna ja näin. Ja mä oon pystynyt, niin kun mä oon itseäni pyrkinyt kehittämään ja sitä työn suunnittelua, niin siinä on oikeasti, niin maatalousyrittäjälläkin on paljon siihen mahdollisuuksia. Kesällä on toki sitten se, nyt mä katson sitä, että koska lehmä poikii, sen asian yli ei kävele mikään, jos eläin mua tarvittoo, niin sitten mun on annettava se aika sinne. Ja sitten kesällä, kun on se kasvukausi päällä, niin tietyt toimenpiteet nyt vain niin oikeasti on tehtävä oikeaan aikaan, mutta kyllä niissäkin nyt vähän valinnanvaraa on, jotta se on ehkä enemmän niin kuin, kyllä siinä on niin kuin sellaista, mä sanoisin, että vähän siinäkin on asennepuolella justiin sitä, että eikö niin kuin, että moneen asiahan pystyy, vaikka mä oon kuinka karjatilallinen maanviljelijä, niin mä kyllä pystyn järjestämään sitä aikaa tuonne niin kuin perheelle ja lapsieni kanssa harrastamaan, mutta se kyllä vähän oikeasti kyllä vaatii sitä suunnittelua, mutta mä tykkään siitä. En mä tiedä välttämättä, sitten kaikenmoisia on lapsien, meilläkin niin kuin, aina on verrokki tuo, että kun vaimo on ulkopuolella niin kuin täysin toisella töissä, sielläkin on työnantajan puolelta on sellaista niin kuin joustoa, mutta niin tiettyyn rajahan asti, mutta kyllä tässä on niin kuin enemmän, jotta kyllä mäkin niin kuin sitten on se sillä lailla itsessään selvää, että no kun on se lapsilla, nyt on se hammaslääkäri, sitä pitää viedä kouluun, niin mä pystyn sen tästä näin tekemään. Ei kukaan tuu mulla koputtahan olkapäähän, että mihinkä sä kuule lähdet tästä. Että, niin.
Se on niin kuin mun mielestä kuitenkin tässä se parasta. Ja sitten se niin kuin ihan tämä työnä, että saa olla niin kuin tehdä konkreettisesti jotakin, että kun sä heität tuon älylaitteen, unohdat vaikka tupahan ja sä oot ulkomaailmasta niin sillä lailla niin kuin oot siinä hetkessä noiden eläinten kanssa, oot pellolla oikeasti ja seuraat sitä kasvua ja sitä, niin onhan se niin kuin aivan huippuhomma. No mikä on tärkein väline sulle työssä? No joo, oma pääoma. Enkä puhu rahasta. Henkinen pääoma. Henkinen pääoma ja äly valitettavasti nykyään tuo, niin kuin sanon valitettavasti, mutta että kyllähän se tietysti tuo älypuhelin, niin sitä vain pitää osata hyödyntää. Että kyllähän se niin kuin moni tehtävä, sanotaan, niin onnistuu tässä. Varsinkin sitten, kun on tilakoko on kasvanut, sun on pakko niin kuin ulkoistaa tiettyjä toimia niin kuin työntekijöille ja käyttää urekoottiota ja näin, niin kyllähän se on niin kuin se kumminkin sitten, koska mun pitää sitten, sekin oli muuten niin kuin asennepuolelta, että mä muistan vielä varmaan 20 vuotta sitten, kun meille tuli tuo akrologia-opiskelija puhuu niin kuin tilan johtamisesta. Mä naurattiin, että tämä johtajia olla kuule, että alan maanviljelijöitä. niin, mutta kyllä mä oon nykyään sitten toista niin kuin tavallaan se, että kyllähän se on, että moni homma vain niin kuin mun pitää ymmärtää, niin kuin pitää niitä lankoja käsissä, että jos mulla oli vain älypuhelin ja joskus joku tekijä käy tässä, niin se on niin kuin sitä hommaa, sitä kokonaisuuden hallintaa ei voi kellekään muulle ulkoistaa. Mä voin olla pois, joku muu pystyy poittamaan sen lehmän ja mä voin olla pois traktorin puikoosta ja niin, joskus on parempikin, ettei tee vahinkoa. Niin, mutta niin kuin, näin se vain on, että kyllä se tänä päivänä niin lopullinen vastaus lukitahan, että se on se älypuhelin. Vaikka harmittaa sanoa, vihaan koko vehejuttu. No se on ollut hyvin yleinen vastaus. Mitä sä sanoisit 20-vuotiaalle Antille? Sanoisin, että anna mennä, usko ittees. Kerro vielä tähän loppuun jokin yllättävä fakta itsestäsi. Yllättävä fakta? Mä en tiedä, kun mun kohdalla ei välttämättä niin. Tässä olisi mennyt se jo aiemmin, että jos silloin opiskeluaikana sun mielestä luomu oli paskaa, niin se olisi voinut olla yllättävä, niin kun katsoo, että nykyään olet luomuviljelijä. Mutta mikähän olisi sellainen? Joo, nyt on oikeasti sellainen. Tässä pitäisi myös olla mahdollisuutta, että jos ei löydy sellaista faktaa itsestä, niin vaikka naapurista tai jostain muusta. Paljastus, joo. En tiedä mikä. Joo. No kyllähän se on monta kertaa, että mäkin on paljon ollut maatalouden kanssa ja niin kuin sillä lailla, että on kyllä hyvin varmahan, niin kuin sä oot näissä maatalouspiirissä nyt pyörinyt kauan ja näin, niin mikä on niin kuin sitä yllättänyt tuo, kun ne on niin kuin löytynyt tuo justiin tuo jalkapallohom niin kuin tavallaan se kova kiinnostus. Mä oon ollut aina tosi kova fani. Mä oon tosi kovia urheiluhulluja oltu. Niin kuin mun niin kuin on 2 velitä, niin meidän keskimmäinen ja mä nuorin, vaikka meillä oli 5 vuotta ikäeroa, niin pelattiin kaiken aikaa ja sitten se urheilun seuraaminen. Mun edesmennyt eno ja kummisetä oli sillä lailla. Siitäkin on iso, sillä lailla tietysti kiitos heille, kun he on asunut Helsingissä, ollut siellä ja tuossa on ollut kesälomapaikka tässä naapurissa, niin sitten se niin sitten kun ja serkut, ne oli paljon vanhempia, mutta kun ne on käynyt tässä, ne on pysynyt se vähän kaupunkilaiselämä, niin kuin sellainen, ne on tietyllä lailla sivistänyt vähän niin kuin aina vaivihkaasta, on niin jälkeenpäin ymmärtänyt, että mitä hän on yrittänyt sanoa, mutta justiin sitten ne tilasi mulle urheilulehden ja sitten se urheilu. Ja sitten kun vei tämä työ niin mennessänsä, että kun mulla oli kumminkin taukoa tuossa nyt sellainen 15 vuotta melkein, sitten kun oma poika rupesi pelaamaan jalkapalloa, niin sitten mä menin siihen niin kuin mukahan, siihen heti vei mukana se valmennustoiminta ja se on vienyt tosi, niin kuin se on aivan valtava niin kuin se henkinen pääoma nykyään itsellä, että niin kuin oikeasti kun on pakko, kun sä valmennat niitä, sun on pakko unohtaa nämä hommat hetkeksi. Että se on niinku, totta kai mä nyt teen sitä, että mä haluan niitä valmentaa ja olla mukana siinä toiminnassa, mutta kyllä se on mulle niinku mun, en mä sitä kiistä, että se on mun henkiseen niinku hyvinvointiin, se on aivan, ja myös sitten fysiikkaan, koska sitten saa itse, ja eihän mä nyt voi, kun on tuossa poikia rivissua kattoo, niin kyllä mun on itse yritettävä olla esimerkillinen ja pidettävä sitten itsestä myös niinku
huolta, mutta että se on ehkä, että se monelle tullut, että kuinka fanaattinen mä oon ja kuinka mä oon sitten kuitenkin, että vaikka on ollut vähän hetken aikaa jalkapallosta, niin nyt sitten kun oma poika on aivan mahdoton fani, niin sitten tietysti no se kertoo mulle paljon juttuja, se pitää muuta ajan tasalla, mutta että se on itsekin niin kuin, ja sitten tuon älypuhelimen ansiosta pystyy kyllä niin kuin pysyä ajassa mukana, vaikka ne luurit pääs, niin tämä on ehkä ollut justiin tämä mun jalkapallo- ja yleinen urheilufanaattisuus, niin se on monen, varsinkin kollegan varmaan voisi sanoa niin kuin yllättänyt, että moni on ajatellut, että mä en tee mitään muuta kuin maataloutta, mutta että kyllä mulla niin kuin on tällainen urheiluhulluus tuolla taustalla. Hienoa. Kiitos Antti, että saatiin tänne tulla puhumaan sun kanssa puuta heinää. No niin, siinä tuli monenmoista, varsinkin heinää. Mettähän ei vielä keriin. Kiitos kun kuuntelit Puuta heinää podcastin jakson. Palautetta jaksosta voi lähettää sähköpostilla puutaheinaa_podcast@gmail.com. Meidät löydät Instagramista nimellä @puutaheinaa podcast ja Facebookista nimellä Rakkaudesta suomalaiseen ruoantuotantoon.